Oikein hyvää joulua, katsojat, ja tervetuloa katsomaan videota, jossa vedetään joulu eri budjeteilla! Nyt on porukkaa, millä kyllä. Ensimmäistä kertaa budjettivideo vedetään 6 ihmisen voimin. 3 lähtee pienemmällä budjetilla ja isompi lähtee 3 ihmisellä. Toi meni melkein oikein, mutta mennään sillä. Tarpeeksi hyvä. Onko niin, että joka toinen arpa voittaa? Voi pitää nyt paikassa. On hyvä prosentti. Tässä on ainakin niinku tiimiasut jo valmiina. Joo, mutta tämähän ei ole se lopullinen. Ei, ei ole tulossa musta joulu. Te näytätte kyllä Team 100E. Millä perusteella? Kuka voi laittaa? Olli saa pyöräyttää. Pieneen pyöräytetään aina. Ekaks. Eli nyt on ensimmäinen pienen budjetti. Kyllä. Onnettarelle terveys. Ei! Se kävi niin lähellä. Se kävi niin lähellä. Etpä se sinne. No. Tää on kiva peli. Toi ei oo ees minä. Millä peli? No on se minä. On kyllä pitemmät hiukset tuolla kaverilla. Ne kaikki 3, ketkä jää jäljelle, niin on isossa. Okay. Sere, ole hyvä. Pyöräytä itsellesi ystävä. Kuka haluu? Kuka haluu? Ei, ei kiitos, mä ois kipi ottaa. Mitä? Ei kukaan haluu vai? Oli kaikki osoittaa sitä. Älkää kattoko. Kuka ei se katto? Kuka ei se katto? Kuka? Katsokaa mun naamasta, kuka se on. Noniin. Olli se on. Se on Olli. Näki ilmeesti. Se on Veikka! Joulu on taas. Ei mä nyt vaan oikein. Mä olisin halunnut Veikankaan. Mitä? Mitä? En mene vielä. Joo. Mä luotan kohtalon käsiin tän nyt. Eli Kevin päätä. No niin, eli kerron te ensin, kun pyöräytät. Iso budjetti tähän väliin. Kuka lähtee isolla? Älkää katsokaa. Kuka se on mun ilmeisesti? Come on, yes, let's go. Minä sä tulit. Se on Olli! Ai oliks sulla sen dollari juttu? Äijä oli pukeutunut salaa jo. Olli, pyöritä itsellesi kumppani. Onko? Älä vielä. Siis nyt oikeesti alkaa näyttää siltä, että punainen on Team Köyhät ja Blacki on Team Rikkaa. Kuka lähtee sunkaan? Kuka se on? Kuka se on? Tää menee täysin väärinpäin. Okei, mä tuun jo tälle puolelle, mut voi okay. Tää on pahempi vielä, kun eiks Kevin nyt pyörä? Ei kuka nyt pyörä? Veikka pyöräyttää nyt meidän vika. Joo. Suisseroni kumpi? Ei voi laskea. Mikä se on? Mikä se on? Onko tupla budjetin? Kato kuin lähellä suissa oli. Ei oo suissa. Tää on käynyt kameralle kuinka lähellä toi joo. Ei vielä. Se ollut milli eteenpäin, niin se olisi ollut suhis. Rani on ihan huulilla. Päästäkää mut pois. Se on siinä! Ai että mä muistan ne ajat, kun mä olin aina siinä rahattomassa tiimissä. Tää on siinä mielessä jännä tilanne. Tää on eka kerta elämässä, kun mulla on nyt rahaa. No niin, jätkät. Mut siis... Eli paljon meillä on nyt rahaa? Huntti. Eli kaikille 33,5. Onks teillä jotain plääniä? No, miten sitä joulua viettäis? Mulla on takki aika tyhjä, mutta jotain, kyllä me nyt jotenkin nautitaan. Että nyt ei lähdetä kärvistelee. Kyllä. Mulla on yksi idea. Haluatko sitä kuulla? Totta. Joo. Stadin joulu, se on vähän silleen synkkä.
ei ole oikein lunta, ei ole kylmä. Ei ole semmoista joulufiilistä, muuta kuin jotain jouluvaloja. Toi on totta. Olette samaa mieltä. Oh. Niin, missä sitä lunta on? Mistä koko niinku joulu tulee? Napa piirillä. Tulisiko korva tunturilta? Mites, pystytäänkö me niinku toimista plusrahoja pölliin? Niin firman rahat vaan viedään. Lunin kortti. Mun idea on, että varataan tästä lentoliput. Ja painetaan Rovaniemelle. Ja mennään sinne Santa Claus Villageen. Moikkaa joulupukkiin. Ja siellä on varmasti kaikkea siistiä majoitusta ja siis mitä kaikkea siellä on. Kyllähän jouluhan on semmonen yhdessä olemisen aikaa. Eikö niin suisi? Niin. Haluutko nyt, että mä etän sulle kolikoit? Niin mä sanoisin, että me lähdetään tekemään tämmöistä joulutapahtumaa, missä me sitten rahastetaan totta kai. Niin kuin hyvää jouluhenkeä kuuluu. Paljonhan maksaa lentoliput Rovaniemelle? Ei se nyt hirveästi voi olla. Vähän jos tinkii, niin aina voi vähän tinkiä. Mutta etkö ne ei meistä tarvitse tinkiä? Meillä on nyt ei tingitä. Mitä me tehdään siinä joulutapahtumassa? Joku joulupukkin vaikka laulaa tai... Mehän voidaan mennä taksillakin. Hei, siis onko tää niinku katukolikkohommaa? No ei, mä lähtis siihen sitä tavoitet asettamaan, koska sitten se on vähän alhaalla. Mä sanoisin, että semmonen niinku... Jäähalli. Hei, mä oon nähnyt netissä semmosia saunabusseja, mitä voi vuokrata. Saunabusseja? Niin, saunabussi. Vähän sit semmonen 1500 hengen niinku Tavastia-tyyppinen tommonen joulurieha. Satasella. Niin, ja kyllä musta tuntuu, että jos me mennään Rovaniemelle saunabussilla, niin ollaan semirusinoit, kun tullaan perille. Pitäisikö meidän ottaa saunabussi täältä lentokentälle? Entä mitä me niinku syödään? Ei, mut noin kaikki asiat selvii yleensä sit niinku siinä vaiheessa, kun tarvii oikeesti syödä. Ja sit lähetään lentokentältä suoraan Rovaniemelle. Nopeet löylyt ennen. Sanotaanko vähän hintoja? Katsellaan. Joo. Kyllähän ihmiset sen verran antelijoita on, että kyllä niinku antaa sulle ruokaa, jos näkee, että sä niinku oot ihan low HP. Niin. Pääsee ehkä 260. Joo, alkaa kuulostaa. Niin. Siis. Tosta jää jotain jo käteen. Okei, mä kerron nyt tämmösen pienen glitchin. Esimerkiksi irtareissa. Niitähän niinku on helppoa popsia, mutta jos niihin saa luvan, niin se on vielä parempi. Nimittäin me tehtiin mun serkun kanssa silleen, että meillä ei ollut yhtään rahaa. Me mentiin sinne irtokarkkiosastolle, otettiin irtokarkkipussi ja otettiin irtokarkkeja. Mut me vähän sille hups, vedettiin ne kaikki irtokarkit ohi pussista. Ne oli siellä maassa. Sitten me mentiin sille vähän olona sinne jollekin myyjälle siellä, että anteeksi, että me huomattiin, että tuossa lattialla on hirveästi karkkia. Että voisiko ne syödä tuosta pois, kun ei niitä varmaan kukaan halua. Ja sitten sanoi, että okei, ottakaa vaan. Sen jälkeen me vaan sitten niinku nöyränä otettiin ne just meidän omat pudottomat karkit sieltä maasta ja syödä. Ei! Mitä? Anteeksi. Mitä? Mulla on paljon ideoita. Mitä? Kertokaa joku parempi tapa. Niin joo. Mitäs helikopteri? Onko se kalliimpi? Niin, yksityishelikopteri. Mä en hahmota. Mitäs yksityislento? Niin. Eli meeks mä pizzeriaan, otan pizzan, tiputan sen ja on silleen... Jos tiskillä on pizza, niin se voi vahingossa pudottaa, olla sille anteeksi kauheasti. Voit jotenkin korvata tässä, että ei tarvitse. Mä syön tämän. Ei logiikka toimi tolla tavalla. No niin, okei. Jotain. Kyllä toi raha, se sekoittaa pään. Onneksi ei oo yleensä hirveesti rahaa. Mä en oo kuullut tota ikinä kenenkään suhteen. Mä nyt vaan heitän tätä, kun nyt ollaan köyhiä. Kirkossa menee se kolehti siellä. Nyt! Mitä? Okei. Okay. Tulee siis varmasti hyvä joulu. Elämäkin. Tampere. Kolmonen 0 minuuttia. Anna! Just näin! Peksi! Pekka! Onko sulla nasta vai kitkat? En mä tiedä joku! Micheli! Misuta! Mennään pussaa! Okay. Ei, oh my god, et sä tehnyt mitään hyvää se... Nyt on vauhtia! Mitä ihmettä? Ei oo totta! Jääpä joka saattaa jalasta kiinni. Siis onks tää vessalla? Mie on nyt käsittänyt, että minua kuvataan tässä koko ajan.
Meidän seikkailu lähti lentokentältä ja mä olin järjestänyt tekemistä koko päiväksi Rovaniemellä. Sitten alkaa se perinteinen jännitys, että kuinka pitkä jono tuolla oikein on, nimittäin tunnin päästä lähtee lento. Käydäs katsomaan, milloin meidän lento lähtee. Toivotaan, ettei ole myöhässä. Tehdäänkö viime hetken muutos ja lähdetäänkin jonnekin Varsovaan? Joo. Oli laita silmät kiinni ja osuta johonkin ja mennään sinne. Mä heitän tikkaa. Gothenburgiin mennään. Gothenburgiin? Sinne lestikkaa. Mikä se on? Vähän Jyväskylän alapuolella. Mutta tosissaan joo, meidän lento lähti milloin 7.05, Rovaniemi. Gate 15. Sillä välin toimistolla toinen joukkue oli vasta pääsemässä vauhtiin. No niin, pojat. Nyt me lähdetään sitten sinne matkalle. Kohta lähtee bussi ilmeisesti. Ja just lähtee, meidän pitäisi lähteä jo. Jännittää, kun en ole pitkään tämmönen bussilla, kun minä menen aina autolla. Mutta katsotaan, miten täällä... Hyvin vanha espoolainen yksityisauto. Tää on just se. Onko puhelimet? Puhelin. Onko passit? Ei. Mä oon vähän niinku perheen äitilähdysreissu. Meillähän on oikeesti 15 minuuttia vielä aikaa, mutta... Onko? No on, mut kun en mä tajunnut, että teillä voi aina kestää, niin... Mulla on kusetettu olo, mä en... En lähe. En lähe. Mäkään en lähe. Tule. Me jäädään tänne. Moro. Hei, mamma. Ei. Lähetään oikeesti. Aika siisti muumishoppi. Hei, meillähän on nyt budjetissa tilaa vielä. Vaikka meillä on monen tonnin päiväbudjetti, niin silti lentokentältä ei voi ostaa mitään. Tää on niin kallis, että kuinka paljon sun päiväbudjetti pitää olla, että sä pystyt täällä niinku... Sanoisin, meidän pitää nyt kuitenkin pitää pää kylmänä, koska mä oon kuullut hirveästi tarinoita lottovoittajista, jotka vaan sekoo. Että vaikka nyt on rahaa, niin... Stay humble. Niin. Stay humble. Oletko mennään maton teistä kuvan noiden hattilattien kanssa? Okay. Nyt. Samalla kun me rikkaata aiheutettiin myötähäpeää lentokentällä, köyhä joukkue oli päässyt bussipysäkille. Wow. Ahaa, mä luulin, että siinä on lasi. Ettepä sarvanneetkaan. Se on kyllä just meidän budjetin tasosta huumoria. Pitää viihtyä. Me viihdytään täällä bussipysäkillä. Nyt mä hommaan lipun itselle. Sinne menee 30. Kling kling. Sitten mäkin on hyvä ihminen. Sitten kun säkin otat sen, niin... Sit se on. Missäs meidän paikat oli? Rasio ABC. Okei. Kalleinta champagnea eilät, että ei mustikkamehua otetaan. Me ei voida myydä ne 9 Suomen lennoilla. Ah, niin, täällä on Suomen laki on niin eri lait, joo, totta kai. Kalajumoilla. Okei. Sitten kun ollaan perillä. Joo, okei, mustikkamehut sitten. Saaks tästä jonkun Big Macin? No. Ei, valitettavasti. Okay. Eli ainakin 2 mustikkamehua, 3. Mä pärjään kyllä, en mä tarvi. Mä osaan säästää meidän budjetista. Mä olisin halunnut Big Macin. Eikö saanut Big Macin? En saanut Big Macin. Eikö ole fakta, että Rovaniemellä on Suomen pohjoisin mäkkäri? Niin eikö se nyt pidä käydä sitten kokeilemaan? Meillä on iso budjetti, me ei syödä McDonaldsissa. Tää on aina sama, sä oot ihan kuin Peikka. Kato, sitten ei mene budjettiin. Siis kommentoikaa nyt alle. Voiko isolla budjetilla mennä McDonaldsiin? Voi. Ei. Seren aikataulutuksesta huolimatta, junan lähtöön oli vain 5 minuuttia aikaa ja ennen sitä piti vielä eväätkin käydä ostamassa. Mitäs voi jäädä tänne ja mennään Pantsovilla? Tää menee kyllä tiukalle. Liukuportaissa ei saa kuulemma liikkua. Niin, tuis. Mikä pointti? Liukuportaat on tehty liikkuvaksi sitä varten, että näissä ei juosa tai liikuta. No älä selitä. 3 minuuttia aikaa. Mistä pääsemme täältä? €50 jokaisen budjetti. Joululimppu. Siitä lähti. Halpa sipsipussi. Ei se ole mitään ruokaa. Onha. Mutta jos me yhdistettäisiin semmoseen isompaan pussiin meidän voimavaraan. Niin. Ihan samahan mikä kuin se pussi on. Niin, mutta jos me saadaan kato semmoinen... En mä tiedä. Mä otan tämmösen. Kansi olla nopea, jos haluat jotain ruokaa. Mutta... Minkä sä olit? Lihapiirakka. Tää on aamupalaa, mutta ei voi käyttää koko budjettia. Paljon meillä aikaa. Mitä? Ups, ootan näin. Mitä niitä pihtää? Ei voi ottaa. Säästikö se, että se jota pussii? Joo, säästis. Ja nyt. Mennään. Mistä lähtee? 6. Onko varma? 1.6. Herran jumala.
Nää rullaportaat tuo mulle sen joulun. Ei, nyt ei natsaa. Hei, R-juna oikee poli. Niin, mutta se menee Helsinki. Hei. Meillä on 2 minuuttia aikaa reagoida. Ei, kun se luki Tampere. Mut tuliks se Tampere, et ei hel... Siis me ollaan väärällä raiteella. Ja nyt toi toinen juna tuli tohon. Voiks se juosta nopeen kanssa? Mennään pitkin ylös. Mennään ylös. Ei voi vetää niit pitkin. Ei me pääse. Serre! Ei vittu! No p***u! Mennään ylös niit äkkiin! Anteeks. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Tampere. Kolmannen. Kolmannen 0 minuutti. Ei. Vittu siellä! Ei! Mitä? Vittu on oikeesti se repeä aikataulusta parempi! Ei mennä edes tiukille. Tavallaan mä en ajatellut kyllä ehkä seistä Tampereelle asti. Joo, jos täällä olisi jotain, missä voisi... Lähdetäänkö katselemaan? Olli veti yhden Pepsi Maxin ja energiajuoman ennen kuin lähdettiin lennolle. Ja mitä? Mä tiedän, nyt oikeesti ei naurata. Mulla iskee kunnon pakokauhu, kun mä meinaan niinku laskee alle. Niin... Hei, nyt osutaan maahan. Nyt on pakko meinaa kohtaa. Katsotaan, miten käy, kun mä nousen seisoon. Onko paha tilanne? On tilanne. Anteeksi, onko koneen vessaa vielä mahdollista käyttää? On vähän hätätilanne. On. Kiitos. On. Kiitos paljon. Kiitos. Haluatko sä... Jos sen... Jos... Saako täkin otettua? Sä saat kuule ihan... Joo. Okei, okay, kiitos paljon. No niin! Täällä ollaan! We are in Lapland! Siis ihan sairaan hieno paikka. Tuli heti niinku semmonen joulunen fiilis tässä. Kattokaa nyt tätä. Näyttää niinku... Tältä joulun kuuluu näyttää. Tässä Olli. On siellä niin pitkään pöntöllä helpottuneena. Ja kun uudet matkustajat tulee sisään ja se lähtee lentää jonnekin Turkkiin. Niin no, Olli saa sit siitä vähän erilaisen kokemuksen. Hei, kiitos paljon ja anteeksi. Ei, se oli toi mustikka mehu, se oli vähän liikaa. Se oli vähän liikaa täällä. Hei, kiitoksia. Moi. Nyt voi sanoa, että olin viimeinen, joka jätti niin sanotusti laivan. Mistä poistetaan? Tänne päin. Sä oot ihan hiessä. Mun kädet tärisee. Nyt taas elämä niinku hymyilee. Hetken aikaa oli oikeesti vähän semmonen kuolemanpelko, koska jos rakko räjähtää, niin sit tulee kuulemma verenmyrkytys. Se on kuulemma erittäin kivulias. Ei sä googlaa noin kaikki samaan aikaan, kun pidättelit. What happens if rakko räjähtäis? Oi, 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 here we are, Lapland! Onks täällä se Jounin kauppa? Ei, se on yllä. Ai niin, se on joo siellä. Miten tää Rovaniemi poikkeaa tuolta Uudenmaan alueelta? No meillä on ainakin niitä poroja. Mä oon nähnyt kyllä Kerävalla kerran yhden poron. No ei, se ei ole poro. Se oli tuolla pakasteosastolla. Niin, no joo, no siellähän se kyllä. Onks se Suomen pohjoisin mäkkäri tässä lähellä? Onko se hyvä paikka? Se on keskustan vieras vastapäältä. Joo, ja se on niinku pohjoisin. Se on pohjoisin. Ei, mennäänkö me nyt sinne? Joo, mieti. Kyllä se olisi aika hyvä. Mennäänkö me nyt sinne mäkkäriin oikeesti? No kyllä, mä oon ainakin sitä mieltä. Kyllä mäkin sanoisin, että tietyllä tavalla se on ihan kulttuurillinen nähtävyys. Niin. Kiitos paljon. Kiitos. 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 Hei, kattokaas nyt. Täällä on kyltti. Onko se kyltti? Näin on. Maailman pohjoisin McDonald's. Jos täällä on poro Big Mac, mä ollaan itkeä. $3,000 budjettia ja äijät on McDonald'sissa. Samalla kun me rikkaat lounastettiin, köyhä tiimi pääsi nauttimaan Tuusulan maisemista samalla syöden eväitään. €50 budjetin lihapiirakka. Isä opetti aikoinaan, että jos sä oot kylmäs pitkään, niin rasva on se, mikä pelastaa sitä. Vähän niinku karhuilla.
Tervetuloa sitten niinku karhu. Karhu. Joo. Ja näin oli ensimmäisen aktiviteetin aika, jonka mä olin yllätyksenä järjestänyt mun kavereille. Eli tänne voi mennä. Joo. Joo. Olli äiti sanoi ennen lähtöä, että kaksi asiaa kun ettei reissuun, niin menee hyvin. Älä kun se housuu lentokonees, äläkä hyppää tuntemattomien pakujen sisälle. Ja kello on 10 aamulla ja Olli on tehnyt jo molemmat. Ei hyvin mene. Oh my god. Onko nyt hyvin kuin virallinen osoite? Joulupukin pääposti oli tossa. Eli jos lähettää kirjeen joulupukille, niin se menee tonne. No ei mulla ole kyllä mennyt ikinä. No. Sä laitat joku trackeri. Ei ole tullut mitään vastausta. 7 miljardille pitää toimittaa lahjoja ja Kevin valittaa, ettei hänelle Henkko laita viestiä. Aina saa valittaa. Täällähän on kirkasta. Muuten harvinaista tuon suomalaisiin asiakkaan. Viime talven aikaan taisi olla ehkä 3 kertaa. Ollaanko siis nyt vuoden ekat? Ootte jo. No niin. Okei. Okay. No niin. Takso mykke. Ja munapääjengi matkaa! Tulee ihan päiväkotiajat mieleen. Tältä mä näytin silloin, jos mietitte. Kelatkaa noin viikset ja kaveri on 7. Ana. Otetaan eka ja toka. Tai siinä on, ottiks noin nyt toi jo? Onks tää minkäs tota merkkinen niin moottorikelkka? 1. Okei, okay, ei oo Toyota. Ylänappi auki ja bum bum bum! Roni! No? Oliks tää oikee kaasu ja vasen jarru? Joo, tai toistepäin. Sitten jos on ollut joku nappula, mitä et tiedä mitä se tekee. Niin mä kysyn sulta. Kokeile. Niin kokeile. Niin, oikee asenne. Kuinka kovaa tämmösellä pääsee sitten? En nyt sano, että me lähetään, mutta joku voisi. Onks te äijät toi kädessä? Joo. Siis ohjeet oli, että takapenkin poikani pitää niinku kahvoista kiinni. Tuolla on kahva ja tossa on kahva. Vähän loppuu kädet kesken tässä. Ei p***a, tää nyt meni päälle. Siis tuolta vasemmalta. Noniin. Vasemmalta. Lefti. Mut mitä? Siis tosta sieltä se oranssi. Mikä oranssi? No niin, menkää siitä. Noniin. On keskipäivän ruuhka. Vähän nykii. Ei herra jestas. Joo, tää on ihan helppoa. Helppoa tää kelekana jo. Me jäädään jälkeen. Paina vaan kunnolla sitä kaasua. Joo, mua jännittää vaan. No niin, menkää siitä. Kato, siellä venaa jo meitä. Niin. Nyt tulee vihasta katsetta. Sä kohta ohita noin. Kaasua pikkasen laittaa tuosta noin, niin ei se leivo kiinni. Ei se leivo kiinni. No niin, oikea asenne. Hana! Hana! Just noin! No niin, nyt pääsee vähän kiihdyttää. No niin, ei oo ihan jälkeä. Pitääkö laittaa jarrua? Ei, pitää tuota laittaa kaasua. Vauhtia! Nyt mennään kovaa! No niin, nyt lähti. Ei s***na! Ai että, kyllä tekee hyvää olla täällä luonnon keskellä rauhassa. Ota, pysähdy vaan, pysähdy. Joo. Mä kerään nopea vähän lunta, niin mä nyt kostetaan sinne. Okei, sait sä tarpeeksi? Sain. Niin ne jäi. Pysähdy! Ylämäki se joutuu hidastaa. Täältä tulee Olli kädestä. Anna isän kädestä. Annan isän kädestä. Hei, nyt on se täysi. Nyt on tilanne. Nyt on tilaa, nyt on tilaa. Hei! Mitä siellä? Se on varmaan vähän suuttu. Pojat, minua ette lumipallolla häitä. Joo, se suuttu. Oi, Kawasaki-mies tulee, Kawasaki-mies tulee. Kumpi teistä heitti sen lumipallo? Ei kukaan. Se tuli tuolta takaa tuli. Jätkät. Mihin se osui se lumi? Suoraan visiiriin. Mutta eikö se ollut aika hauskaa? Oli. Oli ihan upea. Eikö se ollut ihan kiva yllätys? Lumienkeli! Lumienkeli! Varo Kevin, siinä voi olla 100 metrin pudotus. Mikä? 100 metrin pudotus? Niin. No, otetaan ne riskit. Kelatkaa, että Team Köyhä tällä hetkellä tekee lumienkeleet jossain loskassa. Niin miten me tehdään yhtäkkiä nyt päälle satku lisää budjettiin? No siis onhan näitä tapoja siis. Kyllähän rahoitus... Niin, tapoja löytyy. Tapoja löytyy. Mietin TikTok-live pitäminen. Tehtäis semmonen... TikTok-live? Se on niin noloa, mä en tiedä. Siis millainen? Tiedätkö, kun jengi kerää niitä ruusuja? Ja niin tekee jotain tiettyä. Aina kun ne saa ruusun, tekee, että kiitos ruusuista. Sitten on semmosia NPC:itä muuten paikalle. Voinko tol tehdä vaan? Kiitos ruusuista. Ei kiitos kai. Ruusuista. En ole kyllä ikinä kokeillut, mutta kyllä se ilmeisesti voi tehdä. Toi toimii vähän. Niin. Ei, mutta ei tossa menetä mitään. Ei niin. Mä en olisi niinku kaikista ideoista, mä en olisi todellakaan kelannut, että ajat heittää, että pidetään TikTok-live ja ollaan NPC:t. Lomipesä! Äijä lähti kroolaa pakoon.
Olli ja Kevin luuli, että moottorikelkkailu oli ainoa yllätys, mutta sitten. Oh! Poro! Mut kyllä tässä saa niinku ihan ajaa. Siis kuin pitkä matka me ollaan tässä nyt ajettu? Ollaanko me varmaan 10 kilsa tultu. Okei. Siis mä ajattelin, että joku 100. Oi, nyt. Joo, kyllä. Siis nyt näkee porojakin tässä samalla. Kyllä. Ei! Lähetään spottaa poroja. Ei oo totta. Mä voin olla tää turistiryhmän johtaja, mulla on tää tikku. Okei. Okay. Eli jos on kysymyksiä, niin pitääkö nostaa käpälä pystyyn? Joo, English please. English. Mä otan Germany. Ah! Oh! Mitä? Et sä voi tolleen? Et sä sillä välin köyhä tiimi oli keksinyt ensimmäisen tavan, kuinka tienata, tai ehkä enemmänkin, varastaa. Eli nyt lähtee tämmönen skämmisoitto tienvalvonnasta. Vesa Reikä soittaa. En mä tiedä, onko toi nimi huono, mutta mennään sillä. Se on ihan leikki. Koska ei se Olli voi alkaa. Olli on niin, tiedätkö, semmoinen sivellinen mies, ei saa nauraa jonkun nimellä sillä, että anteeksi, mikä sun nimi on. Hei, hei, venatkaa muuten ihan sekunti. Kokkola. No tässä Vesa Reikä tienvalvonnasta päivää. Onko Olli Kokkola puhelimessa? Juu, on puhelimessa joo. Selvä. Olihan teidän auton rekisterinumero Joo, on. Aivan, on aivan. Toyota Corolla. Joo, 96 vuoden mallia. Joo. Ei siinä niin väliä ole. Oletteko kotosalla? No, just nyt en oo. En oo, että mä oon Rovaniemellä. Oon työmatkalla tässä. Aivan. Joo. Oliko millaista asiaa? Ja olette pysäköineet teidän autonne tielle, jossa on siirtokehotus merkattu tälle päivälle. Se tulisi siirtää välittömästi. Siis tänään, nyt vai? Mikäli auton on, siirtäminen ei onnistu, kinausmaksu on 50 euroa. Mä en tosiaan nyt pysty itsestä siirtämään, valitettavasti. Meillä on nyt pikkusen kiire tässä, että meillä odottaa kaivori tuolla kaivamista. Tää on kummallinen juttu, koska mä mielestäni jätin auton kotiin autotalliin, mutta jos se nyt on siellä tiellä, niin se täytyy totta kai siirtää ja hei, mä laitan rahat tulemaan, niin kiitoksia soitosta. Kiitos. Hei hei. Kiva juttu. No niin. Se oli hyvä. Se oli niin pitkä mun nenä. Se oli 50. Syö hyvin. Mikä on maku? Nyökkää, jos on siirappile. Haluatko ottaa siitä hauku? Kyllä sä tykkäät. Nam nam. Tehän niin, että mene sä nyt yksin, kun sä et päässyt moottorikelkalla ajamaan, niin Olli ja minä mennään toiseen. Alright. Toi oli ihminen, mä mietin, että onks toi poro. Siis tilanne on nyt se, että Suhis laittoi sähköpostia Ollille, missä se pyytää 50 tästä hinausmaksusta. Ja onko Veikka. Onko? Hei, hei, älä. Olli, mikä Olli laitto sen. Missä se Olli on? Se lähti yhtäkkiä jonnekin. Mä en leikin tiedä, mihin se meni. Onko se? Hei, se on tuolla. Hei. Tässä on nyt semmonen tilanne, että mulla äsken soitettiin ja mun auto pitää hinata. Tää? Semmonen tilanne, että mä jouduin tosta meidän budjetista nyt 50 euroa. Mitä? Käyttää siihen. 50 euroa? Meidän budjetista? Ei tässä nyt ollut. En mä voi täältä lähteä sitä siirtämään. Voi fit. No. Aso. Siis, mä käyn sääliks Ollia, koska siis kuinka moni höynäyttää sitä oikeesti? Mitä? Kustalla. Ja terveiset Ollille vielä sinne. Joo, pahoittelut. Olli on MVP. Olli on. Siis joku sulle soitti ja sanoi, että lähetä nyt heti 50 euroa tai sun auto viedään jonnekin romuttamoon. Siis tää on nyt joku hinauspalvelu V.Markkanen. Ei, oh my god, et sä tehnyt mitään hyvää tekemisyyttä! Ui, mitä? Arvasin, et sä murrut! Siis me, ei vi... Nautitaan kyydistä. Aikamoista. Ihan kuin olisi Sami Kuronen järkänyt treffit. Puuttuu vaan se iltanuotio sitten. Ai hän on Pekka sitten. Pekka Perä on koko nimi. Mitä tämmöisellä porolla on niinku ikää? No, Pekka on tällä hetkellä, se on vanha kuin taivas, eli se on noin 16 vuotta. Sehän on ihan niinku melkein meikäläisen ikäinen. Niin, niin. Sen on näköinenkin. Jokaisen soluni sattuu, ai ai.
Alright, let's go. Let's go. Where are you from? I'm from Kerava, Uusimaa, like next to Helsinki. I come from Germany. Germany? Yes. Oh! Halusin tässä jo anteeksi pyytää etukäteen, että se on Pekalla rankka päivä, ei tarvi enää salille mennä. Kattelin just taaksepäin, oli vaan silleen, että noin on käynyt mäkkärissä tänään. Mut me voidaan sitten Pekka vaihtaa puolesvälis niinku rooleja. Kysy. Kato! Peksi lähti nyt. Have you tried to go to Finnish sauna? In Germany we also have Finnish sauna, but it's not the original, you know. Yeah. Peksi! Pekka! Onko sulla nastat vai kitkat? Mitäs tää aikaa vuodesta olla ja jommat kummat? Kyllä tässä vähän tulee itsestä semmonen laiska vätysolo. Niin jotenkin tää asento, kun me ollaan niin tälle ihan takakenos. Jotenkin mulla on semmonen fiilis, nyt on videopuhelun paikka. Kato. No terve! No tjena. Mitä? Hetkone! Onko toi juna? Herra jestas! No tota, mikä sattuma? Mekin ollaan kulkuvälineessä. Mikä se on? Te olette rekiailu. Ei. Ei oo, totta. Toi kakkaa vielä päällä. Tässä ollaan matkalla joulupukille, että vähän on vielä matkaa, mutta kyllä toi Pekka Poro tuossa painaa ihan hyvin. Aha. Teillä on ihan joulumieli siellä, hatut päässä ja kaikkea. Joo, mekin ollaan matkalla. Me sen verran voi paljastaa, että ollaan matkalla pohjoiseen, mutta ei sanota, että mihin päin. No niin, jouluksi kotiin. Onko tänne? Ei, ei nyt tänne tuu. Ei edes tiedä, missä me ollaan. Mm. No niin, me laitetaan. Ei muuta kuin tota, hyvää joulua. No niin. Moi moi. Moro. Ei vitsi, tuli paha mieli. Tuli kyllä niin, paha mieli. Ensi kerralla ei vastata. Mikä fiilis jäi tosta? Ne on siellä rekiä. En tiedä. Periaatteessa tääkin on reki, missä me ollaan. Mm. Tää menee vaan nopeampaa. Mm. Me soitettiin niille. Kenelle? Niille. Ai niille? Niille. Älä mainitse nimeä, mutta niille. Kyllä. Oho. Videopuhelu. Joo. Ja ne oli junassa. Ei ne. Mä veikkaan, että ne on menossa kato jonnekin Keravalle. Keravalle on laskettelukeskus. Totta. Poroajelun jälkeen oli tauon paikka lämpimässä kodassa, jossa oli tottakai tarjolla lämmintä korvapuusta. No niin, kiitos. Oi. Sori, mä haukkasin jo, mutta ding ding. On hyvä. Okei, nyt tää menee ihan liian suoraan. Mut hei, nyt ollaan kirjaimellisesti iltanuotiolla. Mun tietysti rajo ja on sikon. Siis nyt menee aika niinku härskiksi tää toiminta. Tuli uusi Mobile Bay-pyyntö. Siinä on vaan pari nollaa perässä tällä kertaa. Eikö siellä ole mitään perustelua, että miksi? Ei oo. Katsotaan. Nyt pitää olla muuten tarkka, että mä en vahingossa lähetä. Mä oon niin boomer, että voi sormi lipsahtaa. Team 100 euroa saapui Tampereelle. Täällä ollaan, Tampereella ollaan. Joo, on. Tuolla se on, mihin meidän pitäisi päästä tänään. Tuolla Nokia Arena. Ehkä näkyy. Tää on aika hyvä tämmönen tie, niin kuin, että tuolla on meidän endgame. Mitä? Kato paljon tuolla on pulloja. Ui. Please. Mä juoksen tästä yhden nopea, olisi niin siisti. Nopee pullo keissi. Oi vitsi. Nyt saa ajaa porolla. Mut hei, vielä jatkuu ohjelma. Sä oot nyt yllättänyt kunnolla. Niin on, yllätysten mies. Onks meillä vielä siis budjettia jäljellä? No eipä hirveesti. Kova. Mä sanon nyt jo. Mä haluun tehdä joulutorttuja. Okei. Mä menen tähän. Mä en yhtään tiedä kuinka kovaa nää ampasee tästä. Mulla ei oo nyt kyllä turvavyöt päällä. Monta seppaa tässä on? Kevin pitää susta kiinni. Ai joo, niin totta. On mulla turvavyö. Mä pidän susta kiinni. No niin, oi, meneepä lujaa. Mitä on vauhtia? Ei oo totta. Ei oo totta. Paljonkohan näille maksetaan palkkaa? Koiran ruuassa varmaan. Kyllä me aika laiskoja kaverei nyt ollaan tänään. Mikä eläin vetää meitä seuraavaksi? Tää on kyllä niin, tää on niin rikkaitten juttu oikeesti, niin kun tulee niin tylsää, että pistää niinku koiratkin juoksi. Jep. Ehkä se kertoo jotain, että me ollaan ainoat suomalaiset täällä. Sale. Ja eikö tää yleensä me muutenkin toistepäin, että linkitetään koiria, mutta nyt ne koirat täällä. Kyllä mäkin on sen verran tota elämässäni käyttänyt koiraa lenkillä, että tää tuntuu hyvältä, saa vähän takaisin. Mä voin sanoa, että koirat kyllä
nauttii tästä kaikista eniten, että ne pääsee tällaista tekemään. Sitten tulee viimeinen kurvi, pitäkää kiinni! Drifti! Yes! Oli ihan super! Harmi noille seuraaville, kun nyt kun ne veti meitä, noin koirat on ihan puhki. No moi! No moi! Terve! No moi! Onko ihan kivaa, onko? No moi. Sano please, että on ihan kivaa. Aamullahan tuttu hyvältä lähteä töihin! Nyt vittu! Sere Siltala, Veikka Markkanen. Joululle. Joo. Nautitaan hetki. Joo, joo, todellakin. Miksi tarkoittaa sitä, että jos meillä on iso budjetti, niin miksi me ei voida nauttia? Ei se niin pidä. Jep, jep. Et tässä on kuitenkin pitkä päivä edessä, niin tarvitaan jotain ruokaa, pikkusen juotavaa, semmonen kiva höpöolo ja sitten mennään taas tekemään lisää rahaa. Vai kaihan me tehdään siis lisää rahaa? Tehdään. Kato, kun nyt kun me otetaan pieni energia tässä, niin meidän kuitenkin pitää sinne lätkäpelinkin päästä. Ja se on meidän se ainut tavoite tänne. Seuraavaksi mennään sitten sitä TikTokia pyörittämään tonne jonnekin torin laitaan ja tehdään sillä hirmu rahulit, koska nyt ehkä tähän menee nyt joku kymppi. Kato minkään näköinen. Saisiko Helsingissä tänne 12 euroa? Hä? Ei kyllä sais. Rape. Kun syö tän, niin tän jälkeen mulla on ihan sama nukkuu tossa lumihangessa. Ihan sama. Tavallaan kannata tota, mutta tavallaan en. Yeah, mutta onhan tää nyt älytö. Miksei me voitais nauttia myös vähän? Niin, sepä just. Mm. Huomaatteko, että koko ajan toistan tätä itsellemme? Meillä on sellainen pieni pelko perseessä, että olihan tää nyt varmasti value. Mm. Joo, tyyppistä. Mihin me nyt ollaan menossa? Kyllä alkaa näyttää hyvältä. No kieltämättä. Oi. Oho. Mitä? Jonkun kämppää tultiin. Lordin kämppä. Onks tää nyt se? Tää on se. Kohta se vetää sen moottorisahan. Se tulee tuolta kaapista. Haluatteko nähdä, miten sauna toimii? Joo, no, jos täällä on semmonen, onko niin... Onko täällä sauna? Sauna. Mä en tiennyt, että täällä on edes sauna. Saako kätellä? No niin. Saako mäkin kätellä tosta? Roni, tuuko kätellä? Hei, kiitos. Ihan kuin linnanjuhlissa sais. No niin. Tuotte te mitä videoa? Tämmöstä dokumenttia. Aika kiva! 613 euroa napsahti tänne. Mitä? Kling! Terve! Mutta tässä on varmasti joku aamupala kanssa. On. Okei, hyvä. Okei, onks jotain muuta? Ei. Mut on keittiö, voidaan tehdä vähän omaa jouluruokaa sinne. Joulutortut! Joulutortut! Kinkkuu, niin vaan. Joo, kinkku. Nyt kun on mahat täynnä, niin onks kellään yhtään morkki siitä, että käytettiin 60 just äsken tuonne ravintolaan? Ei. Minkä takia me laitettiin 60 siihen, kun me oltais saatu siihen 1,5 lippua sinne lätkäpeliin? Ei siis, meidän on pakko nyt vaan lähteä tekemään sitä TikTok-live. Mä menen nyt tänne kolme. Mitä sä teet? Me ei selvitä tästä. Ei enää yhtään rahaa, me tuhlattiin kaikkia Sere tuhlaa vielä. Viimeisetkin pennaset. Okei, nyt pitää tsemppaa. Mihin me mennään sitten? No, jatketaan vaan. Joo. Hydration. Mäkin haluan ottaa. Onko omena vai veri appelt sinne? Mä voin ottaa omen. Ei paha. Mennään tekee fyrkkaa. Kyllä tähän toimii. Pakostihan tää toimii. Tää on meidän lowest point of our careers. Veikka halusi luoda vähän lisämotivaatiota TikTok-liven pitämiseen, että hän varasi jo majoituksen valmiiksi viedänsä joukkueensa budjetin miinukselle. Nyt heidän olisi pakko onnistua. Ollaan NPC. Mut mulla on kyllä äijille yksi ylläri tässä välissä. Onko? Oh. Mulla on meille yöpaikka. Onko? Mut budjetti. Millainen? Hieno yöpaikka. En kattonut kuvia, mut hinta ei ollut paha. Minkä hinta? Saako mitään respektiä? Joo, saa. Mikä hinta? Hei, 80. 80! Nyt alkaa live. Mä voin däpää aina, kun joku laittaa lippiksi. Mä en edes näe. Mikä tän nimi on? Hiljaa. Onks täs nimi nyt? Road to Tappara Kärpät. Joo. Okay. Alkuun 100 euron tiimin menestys oli huono ja livessä ei ollut katsojia. Mennään tonne asti. Ruusu! Thank you for the roses! Hyvä suis. Mont siinä oli niin? Hello! Yks. Thank Hello. You for the... Mikä toi on? Mikä se on? Se on tämmönen jouluukko. Thank you for the jouluukko. Mikä se on? Villasukka. Näpää. Thank you for the socks. Ei aina voi. Hello. Hard for you.
Hard for you, hard for you, hard for you. Siis nyt on tilanne. Siis toimistopojat TikTokiin on tullut jotain. Ei. Siis mä oikeasti... Meillä on live päällä. Ei, onks niillä live päällä? On! Tossa on... Ei. Missä ne on? GG! Oisko tää GG? Olisti. Ei, mä tiedän mitä ne tekee. Ei, mitä? Ne kerää rahaa TikTok-livellä. Hyvä. Kyllä tää tästä lähtee. Ei me oo laitettu mitään ohjeita tohon. Ei niin. Mitäs me laittaa? Mikä? Mikä toi on? Mikä se oli? Hei, chicken! Chicken! Kuka? Hello! Oh my! Koko! I'm a titty! Se on orava! Skorreu! Skorreu! 8! Ei, eikä! Toi on niin big brain! Ja niillä on se meidän 50, minkä ne huijas. Ja niillähän on isompi budjetti kuin meillä kohta. Siis tämmöstäkö ne nuoret kattoo TikTokissa? It's a rainbow! It's a rainbow! Thank you for the rose! Ice cube! Monta? Kaks. Ice cube! Thank you for the heart! Mikä toi on? Hei, mikä toi on? Mikä? Joku tommonen ihan uusi. Mikä se oli? Mikä en se mä tiedä, tää vaikka joku... Voltti. Mä kaadun. Kuperkeikka kaikki. Oh god! Onko ne ulkona? Ne on ulkona. Siellä on aika valosaa. Siellä on valosaa. Joo, ei ne täällä. Ja nyt kun kattoo... Ja täältä kun kattoo ulos, täällä on jo aivan pimeetä. Joten ne on jossain tota napapiirin eteläpuolella. Ne voi olla varmaan jossain... Vitsi ne... Vähän Jyväskylässä. Ne Nokia-areansa mainitsi. Ne on Tampereella. Oh, nice one! Oh, okay. Mikä? Miten jotkut tekee sen työksi? Me ollaan ihan kohta tuolla hallilla. Paljon me tarvitaan vielä hallille? Toi koira oli hullu. Kauan me vielä vedetään tätä? Joo, kyllä tässä on tätä. Mikä toi on? Mikä toi on? Aurinko maistaa! Aurinko ja thank you for the roses! Thank you for the roses! Veikka sun! Nyt lisää! Nyt on monta! Ei jaksa enää! Mitä? Tee! Thank you for the roses! Tommonen sydän joku... Koto! Oi, mikä toi? Koto! Joo, en mä tiedä joku... Micheli! Misota! Mennään pussa! Okei. Vedän bäkkäri selälle. Oi. Hei, meneekö tänään tää lätkäpelejä? Suhis vetää bäkkärin, siellä tää bäkkärin. On, nyt on verrattavissa, kun Mikko Leppilampi heittää takaperin voittaa studiossa. Miksi mulla muuten liukuu jalat? Älä vedä bäkkärin. Vedä. Okei. Tosta tulee niin bäkkiin. Oi. Thank you for the roses. Live ende. Se oli niinku tyylikäs lopetus. Bäkkäriin. No just. Okei, nyt meidän pitää alkaa tekemään. Nyt aletaan pitää hauskaa. Nyt aletaan. Joo. Jää! 120! Mitä? Sinne lippu 120! Mitä? Ei! Nokia areena! Nokia areena! Come on! Näytä sille! Näytä sitä areenaa sille! Tonne! Missä se on? Siellä! Me mennään tuonne, nui! Tervepä terve! Kato! Meidän piti tienaa rahaa Tappara peli. No siinä tapauksessa pistetään sitten varmalla päälle. Mitä? Mitä? Kiitos. Ei oo kyllä turhaa katuja kuningas tää. Ei tää oo. Kerro jumala. Me NPC-momenttia. Ei tänään tehdä enää koskaan tota. Ei ikinä enää. Ehkä alhaisin asia, mitä mä oon elämässäni tehnyt. Joo, sama. Toisen joukkueen hauskanpito alkoi ärsyttämään niin paljon, että me lähdettiin etsimään lohdutusruokaa. Jotenkin kun tultiin tänne, kun täällä ei ollut mitään valoja päällä, niin tää oli vähän semmosen hylätyn lomakylän näköinen paikka, mutta nyt kun tuli jotenkin jouluvalot päälle, niin... Aina kun mä oon kuvitellut joulumaan, niin se on näyttänyt just tältä. Totta kai jouluun kuuluu glögi. Minä ja Kevi otettiin semmoset ja Ollin jouluun nämä kuuluu. Niin. Kuusenkerkkä
cocktail. Ja ihan mainittaakseni vielä, niin... Ai ruokautta. Sori. Okei. Tässä olisi kaksi lohta. Mulle oli toinen, kiitos. Oi, vitsi. Herrajestas. Noin. Kiitos. Ja kärjestys on tulossa. Oi, oi, oi. Tämä on taideteos. Tämä on taide. Se on tosi hyvältä. Oi, oi, kiitos. Kiitos. Vaikka tämä näyttää tosi hyvältä, mutta tuossa olisi enemmän. Pieni annoskateus tulee. Niin te otit tämmöset pohiruuat ja mulla on toi Petterin serkku Pietari. Kyllä tulee joulumieleen. Nyt taste test, koska en oo ikinä ennen syönyt poroa. Missään muodossa. On vaan ollut kyydissä tänään ensimmäistä kertaa ja nähnyt kanssa. Ja nyt joka kertaa lautasella. Maistetaan. Oi. On hyvä. On hyvä. Oh. Tää meidän kavereilla on tänään pöydällä. Joulupöydällä. Tulee ihan lapsuus mieleen. Kato, on tehty meikäläisen. Tiedätkö, kovat jätkäthän veti aina seisalteelta. Ootko kova jätkä vai? Janne Ahonen konsonaa tulee. Oi, oi, oi. Telemarkilla alas. Meinas mennä lonkka, herra jumala. Oliko vörtti? Oli! Oli! Oliko vörtti? Ei. Let's go! Totta kai jouluun kuuluu jouluruoka, jota molemmat joukkueet lähtivät ostamaan. Mitäs me tää oikein tehdään? Ehditään varmaan jotain alennuksia. Siihen tää on nyt mennyt. Eli laitetaanko nyt niin sanotusti vielä asustusminttiin? Ai siellä on nyt. No sehän on siinä. Eli nyt niinku valmistellaan ihan niinku meille tämmönen jouluruoka. Mm. Ruokailu. Jouluruokailu. Ilu. Mutta... Sen verran hyvä tilanne. Niin jo. Otaanko silleen, että jokainen ottaa tietyn osa-alueen? Joo. Jos Suhis ottaa sen kinkku. Halpis vai hyvä? Iso siis, hyvä joulukinkku. Koska me ei semmoista oikeat kinkkuu osteta. Noniin, sä lähet sitä, että jos sä otat sitten niinku sen side dishin siihen, eli sen niinku kinkun kanssa, mikä on se vähän niin kuin vaikka joku kermapottu. Valkosipuli kermaperuna. No se on oikein hyvä. Otetaan se. Mut tää on nyt aika tämmönen niinku dilemma, että halutaanko me luoda joulufiilistä ja ostaa tällaiset kaupalliset paidat. Siinä näkyy hinta. 40 mitä vittu? Tää on jo melkein 50. Jos nostetaan kaksi tällaista, niin siihen menee 80€ budjetti. Ei. No mitä me tehdään? Halutaanko me esittää, että meillä on kivat joulupaidat, meillä on tosi kiva, vai säästetäänkö rahaa ja pidetään niinku oikeesti kivaa? Täällä ois kuule vielä vähän halvempia paitoja, mut... Tässä on se twisti, että nämä on lastenpaitoja, mutta onko sillä nyt väliä, jos se päälle menee? Hei, nyt on! Yhteensä 40€ säästetään, kun otetaan nämä. Ja on paljon hienoa. On paljon, paljon hienoa. Paljon hienoa. Mä voin hoitaa sen jälkiruua. Sitten meillä on oikein hyvä kokonaisuus. Mitäs klögi? 2€. Otetaan se. Nyt vähän bulilla kuin klögi. Joo. Oikein. Eikö nyt pärjätä, että meillä on klögiä juomaksi? Sitten on pikkusen perunoita ja Suhiksen tekemä kinkku. Noni. Se on ihan tosi jees. Se on ihan jees. Kortinhaltija tulee. Meillä on kaksi laatikkoa, lanttu, porkkana ja sitten on joulutorttui. Nyt on kaikista vaikein kysymys. Mitä me laitetaan joulutorttujen päälle? Hei, tommonen vihreä kuulahillo. Oh, onko semmonen olemassa? On. Kato! Kuulahillo. Se on siinä. Eli pitäisi löytää tämmönen joulukinkku. Mun budjetti olisi tässä kohtaa varmaan niinku semmoinen 5€. Ja sä et voi saada semmoista isoa joulukinkkua, mutta mulla on mun taktiikka. Mä ostan pikkusen vessapaperia. Sitten halvinta lauantai-makkaraa. Täältä näin, katsokas. Pari kevyttä tosta noin. Näette sitten mitä tapahtuu. Mä en kerro enempää, mutta tästä tulee tosi hyvä. Noi, pakataan sitten joululahja. Noi, se on siinä. Mut seuraavaksi me lähdetään nyt sitten sinne kämpille katsomaan sitä kämppää. Se on ihan mysteeri mikä se on. Niin joo. Siis sehän voi olla ihan silleen, että se on joko kokonainen kämppä meidän, tai sitten se on vain yksi huone. Se olisi aika läppä, jos me ollaan joku perhe jossain makuuhuoneessa. Mulla on edelleen vielä yllätyksiä hihassa, ja taas kerran lähdettiin kohti tuntematonta hämärän näköisellä pakettiautolla. 2 minuutin päästä. Onko se toi paku tossa? Se on varmaan toi. Taas kerran, pojat! Mä tungen teidät pakuu! Okei, let's go! Mekin aletaan olla tämmösiä kansainvälisiä, kun ollaan oltu täällä Rovaniemellä. Kyllä se tulee Suomeen ja osata itekään. Me ollaan saavuttu kelluntaan.
What? Me laitetaan semmoset kelluntapuvut päälle ja mennään tonne järveen. Eiks järvet oo ihan jäässä? No toivoin. Siihen on vedetty aukko, että sieltä tulee vettä. Oot sä nyt tosissas? Kato, meillä on ollut vauhdikas päivä. Ei, niin mä ajattelin, että viimeinen ohjelman numero on, että otetaan vaan iisisti ja lillutaan tuo -100-asteisessa vedessä. Tää on joku prankki. Niin on, niin on. Mä oon niinku ihan valmiiksi jo kylmä. Siellä on lämmintä vettä. Mä oon monta asiaa tehnyt, mutta tätä mä en oo koskaan tehnyt. Jossain temppareistyyliin silloin, kun se oli Suomessa, niin tää ja nyt siellä. Edittiin terveiset. Sami Kuronen tulee tuolta. Ei kauaa ketun nokka tuhissu. Tuut uutena editoijana ja koko ajan tulee tommosia. Käännäpä vielä, Darth Vader tulee sieltä. Mut eikö meillä tuu ihan sairaan kylmä? Ei tuu sairaan kylmä. Eli tässä on meidän kelluntapuku. Jos tulee jonkinnäköistä paniikkia, niin koittakaa hengitellä rauhassa. Vedessä pysytään enimmäkseenkin tässä asennossa, eli ei näin päin. Mä tuun niin panikoimaan. Niin mäkin. Mä tunnen, kun lähtee ahdistuskohtaus. Niin on jo. Miten te olette nyt? Onks tyylimoka, jos on täällä niinku alasti? Pystytkö vielä hengittämään? Joo! Valtteri, lisää tähän kohtaan avun myös sound effect. Oletteko te valmiit? Me ollaan varmaan valmiita. Siis täällä tulee lunta vaakatasossa ja me ollaan menossa uimaa. Niin. Ihan perus tämmönen Suomen kesä. Check this out! This is going to be epic! Yes! Let's do it! Tiedätkö, hurjin juttu on se, että tässä kamerassa ei oo kellumerkki. Tää on ihan sairasta! Kuvittele maailman mukavin sänky! Tanssi! Normaalisti mennään ilmoitetaan asua. Ihan kun joku on ottanut jalasta kiinni. Ehkä otti. Yeah. Oi, oi, oi. Eikö se ootkin mukava? Eikö se ootkin mukava? Ei oo totta. Vamos a la playa. Vamos a la agua. Vamos a la agua. A la agua. A la agua. Eli nyt mä voin kaatua. Nyt sä voit kaatua. Ei oo totta. Olli. Joo. Eikö ookin maailman mukavin sänky? Oh. Tää on ihan sairas. Oh my god. En elaua. Good vibes only. Hauska läppä, eikä tää oo mikään läppä, mut siis mä oon tällä hetkellä uinu enemmän kesällä. 3, 2, 1. Oh. Hei, kato, mä kävelen sinne. Vesikävely. Mä en kyllä varmasti pääse tästä enää yhtään mihinkään. No kätellään. No, nyt mulla on toi toisessa kädessä. Ja tripla kättely. Nyt kätellään. Toivottavasti siellä on kavereilla yhtä lämmin tunnelma. Missä ikinä ovat. Nythän tässä on jätket siis ihan kaksi mahdollisuutta. Joko tää kaikki mitä näette kuuluu meidän varaukseen. Tai sit meillä on se yksi sohva jonkun olohuoneesta, mikä me ollaan vuokrattu. Se on tässä. Se on tässä. Mut se on pimeä. Siis mitä? Eikö se ole hyvä juttu? Ei, se mitä? On hyvä. Mih? Kato! Ai kun toi on toinen talo. No, se voi kuva. Kuvasin toinen talo. Kato. Ui, ui, ui. Älä nyt. Sieltä. Semmonen fiilis. Onks meillä tää koko kämppä? Onks siellä ketään? Halo. Kato, tuossa on lappu. Tuossa on... Nauttikaa vierailustanne plus suklaasta. Mitä? Terve suklaata. Miten tässä on valo? Sähkösopimus ei kuulunut hintaan. Noni. Hei. Siis tää. Mitä? Siis mikä osa näistä nyt tästä talosta on meidän? Kaikki. Siis mä sanon, että Tampere on Suomen Thaimaa. Suomen Thaimaa? Taksit on ihan älyttömän halpoi. Siis onks mulla oma huone? Täällä on työhuone. Sä voit saada tehdä töitä täällä nyt sitten. Ja hei, kattokaa. Oh! Mitä? Sauna. Ei juma, nyt tulee kemiallinen reaktio. Kun täältä tulee ylös, niin täällähän on aika lämmin täällä ylhäällä. Onko näin? Ohoho. En mä kyllä haluaisi lähteä pois, kun tää on oikeesti aika kivaa. Tämä on pieni askel ihmiselle, mutta suuri ihmiskunnalle. Tässä tulee maailman ensimmäinen jääkellunta Orange Justice. Voi herra.
Mitä tuolle äijät riittää energiaa? Sitä mä niin. Onko kukaan nähnyt aikaisemmin? Ei oo kyllä oikeesti. Mä oon ensimmäinen. Tää on kyllä vähän kringiä, mutta jonkun pitää tehdä tää. Jonkun pitää uhrautua. Vai että? Tuolta me näytettiin äsken. Siinä uljana rivissä. Eikä siinä vielä kaikki. Ei siinä vielä. Ei tietenkään. Mennään tonne telttaan ja siellä on jotain ynnäreitä meille. Sä oot kyllä sellainen yllätysmies. No siis tää on ihan yllätys mullekin. Että mä en ole ihan itsekään kartalla, että mitä kaikkea mä oon tilannut. Propsit Ronille. Kyllä mä niinku sanon, että tästä lähtien, jos ollaan isossa budjetissa ja Ronien niinku... Niin kyllä, tai siis Ronien annan kyllä päättää, mihin se raha menee. Wow. Lämmittää kivasti. En kameraa laita herrejästistä. Terve. On tää kyllä aikamoista. Tää on sitä Lapin elämää. Lapin energiaa. Lapin energiaa, tää on sitä. Taika on siinä, että laittaa tonne lähemmäs tota hiillosta ja pysyy niinku liekeistä kaukana. Ei sinne. Oi että. Jotenkin ansaittu fiilis. On ollut niin vauhdikas päivä ja nyt ollaan nuotio ääressä. On se rankkaa tuhlata rahaa. Nimenomaan. Jengi ei tajuu. Ei melkään helppoa. 100 euron tiimi saapui peliareenalle ja lähtivät varaamaan lippuja, kunnes he huomasivat, että mihin paikkoihin heillä oli enää varaa. Eli tilanne on se, että meillä on nyt 50. Joku 55 euroa budjetti. Niin. Ja paljon tuonne on halvin lippu? Onko näissä joku ero vai? Sere, onko näissä joku ero? No en mä tiedä. Siis voisi nyt kuvitella, että aitio on kalliimpi kuin seisomakatsomo tai... Ei. Mitä? Ero vaan! Mä luulin jätkät, että me mennään kattoon hyvälle paikalle, niin. Oikein huippu jääkiekko, mutta tiedättekö mihin me ollaan nyt menossa sit? Jos me nyt mennään tuonne sisään. No repäsen laastari, repäsen vaan. Vierasjoukkueen fani katsomoa seisomapaikoille. Onko se ainoa mihin me ollaan rahaa? Eli me päästään siis? No kyllä me päästään sisälle, mutta eihän tossa on toi semilyijynen. No okei, ei hätää. Lähetään siitä rakentamaan. Joo, no mutta on hyvä. Eihän meillä sit oo mitään hätää, jos me päästään sinne. Päästään peliin joo, että tota. Mä oon saanut kyllä istua. No nyt kun ollaan täällä iltanuotiolla, niin lähdetäänkö me täällä yhdessä vai erikseen? Molemmat. Onko temppareiden historiassa koskaan vastattu, että ei, joo, toi on se yhdessä ja erikseen? Niin. Kokeilkaapa joskus. Seuraava, jos joku katsoja on menossa temppareihin, niin kokeilkaa tota. Ja kertokaa toimiiks. Okei, Olli. Se olisi sun vuoro. Katsotaan sun video. Tommosta menoa. Rikottiinko rajat? No niin. Kyllähän tossa taas aika kiihkeä meno olla. No se oli meillä niissä yhteisissä säännöissä, että se flossaaminen on se raja. Että se tossa nyt tapahtui, että kyllä tässä nyt on vähän mietinnän paikka. Mitkä? Aivan täydellä. Ei tänään muuta. Pidä huoli itsestäsi. Kyllä mä jätkät sanon nyt tähän väliin, että on semmonen juttu, että tää elämä on niinku toi vaahtokarkki. Sitä ei pidä pleikki liian kuumaa. Samalla kun me nautittiin takkatulesta, 100 euron tiimi oli täysin rinnoin nauttimassa jääkiekkopelistä. Nää ne meidän paikat. Nää. Eiks mä niinku, tuolla on vaikka kuinka paljon noita paikkoja jäljellä, istumapaikkoja tossa. Miks me ei olla Mistä ne voi vaan mennä? Kaikki päivän aktiviteetit oli nyt suoritettu ja meidän tiimi siirtyi mökille nauttimaan yhteisestä ajasta ja ruoanlaitosta. Paketin avaukseen jotain isoa ja terävää. Ja sesketään tohon. Ja lähdetään leikkaamaan. Mihin sä sen halusit? Halusit sen pöydälle vai siihen paperille? Toho. Paperille.
Okei. Aika keskelle. No, kai sen noinkin voi tehdä. Mutta... Onko huone tuoksuu? Tuoksuu kyllä hyvältä. Tässä on pieneen nälkään, keski-isoon nälkään ja isoon nälkään. Mikä nälkä sulla? Iso nälkä. Okay. Juu. Voi laittaa vielä toisenkin. Se ensin taitellaan ja sit vasta laitetaan toi soossi. No meni kuitenkin levyn päälle. No meni tortulle kuitenkin. Siellä on. Muutama vielä toi torttui, niin ei tuu nälkä. Ootis valmiita? Joo. Tää on ihan sairas juttu. Mitä jos tän puitelis leipäinen. Merää yks tolleen, mutta toihan on ihan upea. Niin. Sit sulla on joka haukulla hillo. Eikö se oo ihan sairaan hyvä? Koska se on yleensä ongelma, että se hillo loppuu. Tämä just. Menee kyllä moti, kun vetää torttuja ja sit sitä hilloa ei oo kaikkialla. Sit sun pitää alkaa lyijyttää mummuun, että miksi et sä laittanut sitä kaikkialla. Siis onko niinku tuhat iikuu? Olli, sä näytät niin siltä, että kun on jouluruuhka, kais neljäs päivä ja sitten toi tulee joku läheltä piti tilanne ja sit tommonen kaveri nousee sieltä autosta ja tulee huutaa sulle ikkunaa, että... Mitä tuotanto sanoo? Onks tää jees? On semikurset, mutta... Mitä shotti? Ai jättä. Oi. Tää valkoinen viimeisin pallo tässä viimeisin, niin se on... Sä saat nimetä sen. Onko kääriälle omistettu? Oh, se nimetään on se kääriä. Se on kääriä. Pidä kaksi käsi kiinni juomista niinku. Jouluruoka, check. Kato. Silmä sulaa. Maistetaan. Oi että, ihan kuin mummi tekemä. Onko? Oh. No niin, nyt kun saatiin videolle, tähän on siis ihan kylmää. Ei, mutta, onko? Niin, onks kylmää? Pakko sanoa. Niin on. Olet kyllä ihan oikeassa. Okei, no niin. Juu, maistan ne mummon niinku ne sormet, jotka on perunaa niinku vatkannut. On hyvä, oikeesti joo. Maistuu mummon sormet. Aha. Oi vaikka näin nostella. Juu, se vaikuttaa. Mut esim. Toi kettu on ihan täydellinen. Kääriä on vähän lyhistynyt. Rehellisesti, jos mä olisin kaupassa ostamassa joulutorttua, niin kyllä mä toi ihan keskimmäinen. Ehdottomasti. Tossa on niinku tuotetta. Miksei tätä tehdä enemmän? Tässä saat niinku rahalle vastine. Niin. Nimenomaan. Mulla veitsi ja onks hyvä? Miten se hillo toimii? Onks se... Pääsis tää hilloa käsi, se on täällä keskellä. Hei, kyllä. Maistapa kääriä vielä. Hei, kääriä vielä. Ihan tommonen taikina. Mut sä oot taikinan ystävä, eikö vaan? Anna mä arvaa, toi on cha-cha-chaivallista. 81 astetta. Ai että. Oi. Älä mitä puuttaa. Ei se. Vaan. Nopeas. Oh my god. Ei terve. Tää on kyllä... Tää ei naurata kuin sadistii. Tää on ihan hullu suomalainen tässä. Oota siihen hetki, oli oikeesti blurri. Tee toi vielä kerran, Roni. Roni, tee vielä kerran, oli blurrina. Pistät sä tossa kiinni. Kun mä tiedän, että mun aivoissa on se switch, joka on silleen, että don't do this, don't do it. Niin mä otan vaan sen pois, jos mä vaan niinku käyn. Jätä se tuohon ulos. Niin se switchi. Mä otan sen niinku monen tuolta. Joo. Mä etän sen tonne tuolta. Noin. Se jää tohon. Yes. Mä vaan niinku kattelen tänne ympärille, mä vaan päätän sen paikan, että mihin mä meen. Jätkät, hei, kattokaa. Revon tulija. Mitä? Ei, nytkö ne näkyy? Mitä? Ei oo oh my totta. God. Siis mitä? Oh my god! Siis ihan oikeesti, noi on kunnon... Ihan sairaan! Noi on kunnon kiekuroita!
kunnon kiekuroita. Mitä ihmettä? Nopea. Tee joku tyhmä temppu. Hyppä tohon. Tohon vai? Tohon. No ihan sama, jompaan kumpaan. Haja jäässä! Ihan sama, haja jäässä! Voi huma! Varmaan toi. Joo, toi. Mut muista, mulla ei ole sitä switchiä, niin mä voin näyttää vaikka nyt koko yön. Mene nyt sinne! Okei. Mä jäädän. Tähän. Joo, siihen niin. Tähän. Hyi, että miten sä pystyt tuo? Mä menen sisään. Jätetään Kevi. Pikku pränkki. Joo. No niin. Pitää laittaa ovi kiinni, ettei toi lämpö haju totta, täältä liikaa. Totta. Eiks ollu jätkät ihan hienoo? No voitopeliä! Ja itseasiassa tässä on opiskelijoita paikalla, että vois kysyä vähän jatkohommia. Totta. Ehkä kysy. Täällä on morjens. Ehkä nähdään siellä. Katsotaan. Ehkä. Noni. Hei. Cheers. Aika niinku purkissa jo. Täällä rikkaiden leirissä päivä alkaa olla purkissa. On tehty kaikkea jouluaktiviteettia, on herkkuja syöty ja saunottu ja kaikkea. Oh. Oikeastaan enää ne lahjat. Mulla on jotenkin, tiedättekö te, vähän outo olo. Mä voin käydä... Onks teillä? Pitääks mä käydä taas kusella? Ei, kun siis mulla on nyt ihan oikeesti vähän silleen, siis tiedätkö, vähän niin jotenkin... Onks toi kireä paita? On ehkä liian kireä paita. Mä käyn haukkaa vähän happea. Mä käyn katsoa sitä mun lahjaa niinku etu. Jaha. Sinne Mille sä meet? Sulla on kalosarit jalas, et sä voi tosta lähteä vaan. Hetkone. Mitä? Onks tuolla joku tyyppi? Kuka tää on? Oho. Mitä? Joulupukki! Lauta. Ei, nyt tuli ihan väärä aika. Niin. Ei, se oli oikein. Mitä ihmet joulupukki? Täällä kilttejä nuoria veronmaksajia. Kyllä. Täällä on yksi ainakin. Pukki tuli käymään. Pukki etti teitä Helsingistä asti. Sitten minä katsoin Kevinin snappikartasta, niin täällähän te ootte. Ja nyt sen päälle sit kuitenkin. Siis... Pukki tuli tuomaan teille pienet paketit. Terve! Stalkeri, ei voi muuta, sun tippui jotain tosta. Ei mitään. Tulit vähärään aikaan, no meidän kaveri Olli lähti tästä justiinsa. Niin. Joo. No, ei Pukki. Sille varmaan mitään paketteja ole tullut. Ei ole täällä Ollille ainuttakaan paketti. Noin, näin mä mietinkin. Pukki kuuli, että täällä saattaa olla isoa budjettia. Kyllä, tippiä tulee. Tippiä tarjolla. Tulee. Istu alas ihmees, Pukki. Miettiinkö sä kävin laittaa tuon oven kiinni ja tehdään maistuko Pukille glögi? No kyllä, Pukille aina niin sanottu glögi maistuu ja voidaan sinne laittaa sitten, tilkan kosanderia. No niin. Kiitos paljon. Se pojat kuulat perkelee kovaa hommaa se Pukin arki. Onko näin? On se kyllä lähtö. Pukki lähtee kohta vähän nukkuun, niin ei tuu purnauttia. Se on nykyään tosi pinnalla se purnautti. Maista nyt hieman. Maistako tässä? Maista ihmeessä. Ai. Noniin. Pisteri odottaa kohta pojalla, niin onko pojilla aikaa laulaa vai lähteekö Pukki tästä lätkimään matkaa? Tip-tap, tip-tap, tipe-tip-tap, tip-tip-tap. Pummit sammuu. Silloin alle. Ei nyt, sori, laulettiin kavereista. No. Nähtävästi yksi kaveri on ainakin ollut suhteellinen kilttinä kuluneen vuoden aikana. Oho. Pukilla on hieman kiirettä, Pukki jättää teille paketit. Voitte itse selvittää, kuka saa minkäkin tuotteen. Ja niin ei muuta kuin oikein hyvää joulu ja voi perkele. Hei, jätä se tänne. Se oli meille. Sä matkaat minne tästä seuraavaksi? Minä lähdetään sitä nyt Oulaskoskelle. Joo, otetaan tää nyt sit ihan varmuuden. Joo, otetaan näin. Nonni, hei. Noni, hyvää joulua. Ensi vuoteen, hyvää joulua. Kiitos. Ihan semi kova jätkä. Oi. No.
Laita se ovi kiinni. Ennen kuin se tulee tänne sisään. Siis Olli! Häh? Sä missä sit just... Sitten koko... Joulupukki kävi täällä! Joulupukki. Siis itse joulupukki! Siis se, joka asuu tossa naapurissa. Kyllä! Just se jätkä! No, miten se voi just tulla, kun mä lähden ulos hakee happea? En tiedä, mutta kuitenkin, miksi lähit? Miten me arvotaan näin? Niin. Eihän mä tiedä, ennäs on nimiä. Näin se on nimiä. No, mä pukki kuiskas mulle nopeasti korvaa, että tässä ei niinku lue nimeä sen takia. Tää on vähän niinku kaikille. Okei. Okay. Joo. Uh-huh. Et hän sanoi, että kaikki me pystytään nauttimaan siitä. No otetaanko tämä sitten tähän heti alkuun? No otetaan se. Otetaan alkuun. Kaikille jotain kivaa. Siis se on joku semmoinen, mistä kaikki pystyy nauttimaan. Mm. Elikkä 50-tuumainen musta plastikkikynä. Joulusaunomisten jälkeen 100 euron joukkue päätti vielä istahtaa sohvalle fiilistelemään yhteistä matkaa. Tämä on ollut kyllä kaikkien aikojen joulu. Ota hetki. Niin. Olipahan joulu, hä? Hei. Jos sä mietit sitä hetkeä, kun me oltiin toimistolla. Mm. Mietittiin, mihin me lähdetään. Lähtöiseen junaankin. Mm. Se oli lähellä, ettei tätä tapahtunut. Se oli fiasko. Junamatka. Olli, lypsättiin sitä vähän. Niin. Haluaisin itse kiittää jouluseuraa. Teidän kanssa on niin kuin ollut hauska viettää tätä joulua. En olisi voinut toivoa niin kuin mitään parempaa kuin te tähän mun vierelle. Vaikka me nyt ei ollakaan niin kuin 400 tai 500 euron kämpässä budjetissa, missä ne todennäköisesti toiset on. Tai just sitä, mitä me tarvitaan. En mä uskonut sitä, että täällä budjetilla pystyy ensinnäkin matkustamaan monta sataa kilometriä pohjoiseen. Syödä kunnon makkaraperunat. Nauttii elämästä, käydä lätkäpelissä, käydä saunomassa ja olla yötä oikeasti siis kunnon kämpässä. Mä olin ihan valmis siihen, että me ollaan niin kuin jonkun perheen jossain entisessä lastenhuoneessa. Mun matikka ei oikeastaan pelaa tässä vaiheessa. Mä olin silleen, että miten me ollaan muka pystytty. Kiitos Olli. Niin, totta kai. Joo, kiitos Olli. Vielähän joululounas meillä on. Mulla on tosiaan teille se kinkku, minkä te halusitte. Low budget. Mut vedetäänkö aamulla? Vedetään vaikka silloin. Vedetään aamulla sitten. Ei muuta kuin hyvää yötä. Hyvää yötä. Ja terveisiä Rovaniemelle. Ehdottomasti. Niille ei varmastikaan ollut näin hauskaa. Oh my god! Ei! Mikä se on? Ei, mä oon nähnyt tätä TikTokista tätä peliä. Tää on ihan sairaan hyvä! Oh my god! Tää on semmonen, että pitää heittää niinku lähimmäksi. Ei, tää on ihan sairas. Totta! Tää on ihan sairas. Mitä? Sano, että se ties. Et me ollaan täällä. Se katto mun... Se talkkas mun snappikartta sijainnin. Toi on kyllä vähän sairasta. Niin vähän jopa menee ehkä on vähän jotenkin mautonta. No, mutta... Mut siis laita sijainti nyt pois päältä. Onko sun sijainti edelleen päällä? Joo, pitää. Joo, laita pois. No niin. Pois. Mut joo! Se on sijainittämätä! Haluu. Mikä? Mikä? Mitä ihmettä? Nukkaimuri. Nukkaimuri! Mut siis onko niin, siis voiko tää olla semmonen, että jos on nukkanen paita, niin se imee sen nukan pois? No mut hei, vielä ois grande finaali. Hei, mä sanoin, että avatkaa te molemmat se. Kolme, kaksi, yksi. Mikä? What? Mikä siellä on? Tää on. Mikä tää on? Termovuorattu ostoskärry. Ei toihan on muuten oikeesti aika hyvä. On muuten käytännössä. On. Termovuorattu. Tarkoittaako se siis, että se... Hetkone. Kestääkö se niinku pakkasta? Kelpaa mennä. Ja Vironhan toi lähtee mukaan, jos käy Virossa. No niin katsojat, kello näyttää 12 illalla ja on aika mennä nukkumaan. Hei, kiitos. Kiitos teille päivästä. Oli kyllä ikimuistoinen. Täytyy sanoa, täynnä elämyksiä. Oli ihan jees. Hyvää joulua ja hyvää yötä.
Aamuvarhain 100 euron joukkue lähti kohti kotia. Heillä oli kuitenkin vielä yksi tehtävä suorittamatta. Joko ruppeisi riittämään? Joo. Paitsi että, hei, meillä on se joululounas vielä. Ei oo. Ei oo. Jokaisessa jouluvideossa on pakko tehdä. Onks meillä niitä ruokia esine? No, kai, no on meikalla tuo repus ainakin ne osaa. No on ollut lämpimässä kuin 14 tuntia. Ei, no eihän. Junassa oli kylmä, kun se oli tämmönen halpis juna, siellä ei ollut lämmitystä. Niin, se oli vähän niinku jääkaappi. Miks me edes tultiin tänne toimistolle sitten? Joo, mä tulin vaan hakemaan kamat. Mäkin luulin, että mä tuun tänne ja lähden himaan tässä. Jätän kameran tänne. Mä teen sen teille, niin te yllätitte kuitenkin. Mä en tee yhtään mitään. Hyvä on. Mä joon vaan mun glögiä. Te saatte nauttia hyvää joulua. Mä keitän meille glögiä. Hyvää joulumieltä teille. Sä keität glögit. Mä tarjoan ne sinne keittimeen ja sä keität ne. Toi on hyvä diili. Feed, don't shout. Don't make sunny, sudden move. No matter how cute they are. Kai te nyt saatte sen verran liikkua, että saa kävellä ohi. Siellä se on! Hei ystävät, me astutaan nytten, mikä se on? Arctic Circle, mikä se on suomeksi? Arktinen ympyrä. Me ollaan Pohjois-Novalla. Mä oon vaan kuullut tarinaa tästä, mutta en mä ikinä täällä niinku ollut. Eikö Dudsonitkin ole täältä? Tää taitaa olla se itse päällikön koti. Täällä asuu Massi Päällikkö. Käydäänkö toivottaa nyt sitten joulurauhaa? Kyllä. Joo. Mulla oli yksi ainoa tehtävä, kun mä lähdin tälle reissulle, ja se oli se, että mä vien mun lapsen joululahja toivelistan viralliseen Letters for Santa -postilaatikkoon. Pulkan ja puolukkapuuro. Yhtä vaatimaton kuin isänsä. Katsotaan, onko ollut kiltisti. Meille sanottiin, että pukin tapaamiseen menisi noin tunti, ja ei meillä ollut aikaa odottaa, koska lento oli lähdössä. Mutta sitten paikalle saapui tonttu. Oletteko tuossa katsoa pukkia? No ollaan, juuri. Kyllä. No onpa kivaa! Me on tosiaan härvelitonttu. Hauska tavata. Terve! On joulupukki. Joo, kiitos. No, terve! No, kiva tavata. Anteeksi. No ei mitään. Että sori. Tämmösiä sattuu niin. Näin on. Nyt olette tosiaan, jos ette huomanneet, niin te olette yhdessä meidän lahjavarastossa. Onks tossa mun nimi? No, ootko ollut kiltisti? No, mä oon aika kiltisti ollut. Nyt on siitä pakko käyttäytyä. Nyt ei mokata. Nimittäin sit jos ei mene putkeen, niin ei tule lahjoja. Tää on joulupukin yksi suurimmista salaisuuksista. Joulupukin ajansäätölaite. Tuolla te näette tavallisen ajan. Mut sitten, kun pukki vetää sen jarrusta, jouluaika menee päälle. Maailman pyörimisnopeus hidastuu. Siis sähän selittää kaiken. Sen takia jouluaatto tuntuu aina niin pitkältä. Pitäisiköhän hankkia tämmönen toimistolle, että voisitte tehdä pitempään duunia? Ei kai nyt sentään. Niin jos haluatte käydä kurkistaa, niin meillä on tuolla joulupukin tommonen tauluseinä, jossa saattaa olla tuttuja kasvoja. Kato, Saulikin käynyt tuolla. O'Brien, joo. Spice Girlsikin. Posh Spice on käynyt täällä. Kuten näette, niin seinällä olisi vielä tyhjää paikkaa. Olisitteko halunnut vaikka päättää tämmöiselle kuvaseinälle? No, kyllä. Siis, niinku, mitä? Siis sit on niinku elämä completed. Sitten on elämä completed, niin sanotusti. Lähdetäänkö kattoo pukkia? Kyllä, joo. Nyt kantsii laittaa hiukset minttiin. Ei toi voinut ainakaan mua koskee. Eihän meitä voi laittaa tuolle taululle. Siellä on Sauli Niinistöt ja kaikki. Mitä? Ei, mä en vielä usko. Mä veikkaan, että ne photoshoppaa meidät pois siitä. Samaan aikaan Suhiksen kokkikoulu käynnistyi. Että miten voi tehdä 5 eurolla kinkun? Hyödyntämällä lauantaimakkaraa ja näitä. Let me explain. Otetaan kaikki tää paperi ja kastellaan se. Kuten huomaatte, tämä koostumus muuttuu tämmöseksi aika kinkkumaiseksi. Puristetaan tästä ylimääräiset, jonka jälkeen tuodaan se tähän leivin alustalle. Sitten tehdään toinen. Kinkun hinnaksihan siis tuli vain 5 euroa mun mielestä. Vaikka esimerkiksi menette vanhemmille, niin saatte vessapaperit tietenkin ilmaiseksi. Nyt on lavuori hieman siis tukossa, mutta ei se haittaa, sillä ne voi laittaa tuonne hautumaan. Kerätään hyvä satsi. Täällä tosiaan on vielä siis hautumassa hieman tätä
kinkun sisusta. Muoto alkaa olla aika selkeä, mutta sitten vielä loppuehostus tapahtuu näillä hienoilla siivuilla. Katsokaa nämä. Ja nämä laitetaan tähän. Mä luulen, että se on aika hyvä. Joten nyt aletaan koristelemaan. Tarkoituksena on siis tehdä tämmösiä kauniita siivuja. Näin. Kato! Kuulkaa tää ääni. On vielä vähän tämmönen väsynyt olo tossa. Oli pitkä junamatka, niin on hyvä, kun pojat saa syödä kunnolla. Ei saa tulla! Eiku, anteeksi, saa tulla. Mä ajattelin, että tuli mun kato kaverit, kun mun pitää tehdä niille tämmönen mitä mieltä muuten oot tästä? Mitä se on sisällä? Tätä vessapaperia on vähän uitettu, mutta tavallaan siis tästä voi tavallaan ottaa sitten. Niin kyllä, kun... kyllä, juu ymmärsin. No niin. Eli tällainen siitä nyt sitten tuli. Nyt enää vaan katsotaan pöytä, niin kyllä pojat on kiitollisia. Mikä fiilis? Ootko valmis jouluruokailuun? On. Nyt on. Alkaa vähän kurnia jo. Onko ruoka valmis? Mulla on teille yllätys. Mitä? Häh? Mitä? Mikä toi siis on? Kuinka paljon tossa siis on toi on kinkku. 5 euron kinkku. Te halusitte halpis kinkku. Et sä 5 eurolla saa noin paljon mikä toi lauantai-makkaraa. Ootko nyt tyytyväinen sui omaa? Mä oon tyytyväinen. Tää oli tämmönen opiskelijabudjetti. Tästä tuli eräs toinen täällä, jotka työskentelee täällä. Niin. Sano, että opiskelijabudjetilla tehty joululounas. Pieni kärry on tässä. Mä en tiedä, mistä se tulee. Jouluuhan kuuluu glöggi totta kai. Kuka haluaisi ottaa tosta ensimmäisenä kinkusta? Haluatko sä vaikka leikata mulle siivun siitä? Leikata? No en minä tiedä, kyllä kinkku ainakin meille leikataan aina joulut. Niin, kinkun leikkaa. No tähän, mutta kun tää on nyt tää budjetti, tätä ei niinku leikata sillä, tätä vähän niinku otetaan. Siis leikkaa no, minulle nyt siivun no, siitä! No. Miten se on noin mehevä? Täällä on tämmönen riisipohja täällä. Siis oot sä tehnyt jonkun riisipuuro? Joo. Siis onks tää jotain, siis mozzarella? Ei ihan sitä ole. Siis onks tää vessapaperi? Ei mitään. Onks toi vessapaperi? Ei mulla mitään sanottavaa. Sun kannattaa maistaa. Ei sun ole mitään sanottavaa. Mä oon tehnyt teille 5 eurolla. Miten te luulette, että mä voin tehdä teille mitään kinkkua tänne? Tää on ihan hyvän näköinen pala. Mut tää on hieno. On hieno. Kiitos. On pisteet siitä. Kiitos. On, tohon kylmään perunaan mä en pysty kyllä. On tässä jotenkin tavallaan tunnelmaa, mutta samalta jotenkin nyt me ollaan palattu siihen pisteeseen, missä meidän piti olla koko tää aika. Eli pohjalle. Pohjalle. Tavallaan todellisuus me elettiin, nyt. Me elettiin aika niinku korkealla. Kaunis ulkokuori, niin ei aina kerro, että mitä se on sisällä. Ihana kiteytys, Veikka. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Älä please syö sitten vessapaperia. Me ollaan yhdessä, vaikka meillä on vaan niinku, meitä yhdistää vaan vessapaperi ja lauantai-makkarasiivut. Me ollaan silti tässä, samassa pöydässä. Mitä me huudetaan? Joulukinkku. Joulukinkku. Ään yhteen. Joulukinkku. Kinkkumies. Halloweeniksi. Meidän tiimillä oli enää yksi kohtaaminen jäljellä, joka oli tullut mullekin täysin yllätyksenä. Tiedätkö, vähän jännittää tässä. Päivää Olli, morjesta. Kiva nähdä. Mä pelkäsin sua vielä vähän aikaa sitten, mutta... Mutta oliko siihen joku syy? Olitko se ollut vähän tukka? No se saattaa ehkä siis nyt olla. Ja huomata, että kädet tärisee vieläkin. Kevin, hauska tavata. Kyllä. No käy istumaan tähän näitä. Voi vittu. No mikäs teidät saa just nyt lähtemään tänne? Siis kyllähän se nyt joulu piti viettää maksimilla. Ja tää oli se ainut tapa. Lähteä tästä liikkeelle. Kyllä, me ollaan tätä Helsingistä päin, niin Helsingissä se joulutunnelma ei ollut vielä läsnä ja lähti etsiä sitä täältä näin. Vaikka ja... se on avattu se joulusi. On. Mutta kun sä oot täällä. No minähän olen täällä kyllä, mutta kyllähän minä käyn ympäri maata katsomassa, miten se joulu auttaa. Niin. Mutta onko teillä nyt jotain erityisiä toiveita sitten mukaan? Mulla on vaan omalle lapselle toiveet. Niin totta, kun sinusta on aika äskettäin tullut isä. Kyllä vain. Oliko hänellä on ikä nyt? 10 kuukautta. Eikä kohta on 1-vuotissyntynyt. Kyllä, ensimmäinen joulu edessä. Tiedätkö mitä, hymyä rajoittaa pikkusen korvat, kun se hymyilee niin leveä. Niin. Se on hyvä. Tänä vuonna taitaa hänelle riittää lahjaksi sen, kunhan on paperia mitä syödä ja vähän narua siihen päälle.
vuoden päästä joudut jo tekemään sitä listaa. Oi vitsi. Ja sinun listahan on normaalisti semmoinen 2 metriä. No, se saattaa olla. Sillä määrällähän ei ole sinällään mitään väliä, kun muistaa, että osa niistä lahjoista ehkä toteutuu. Niinpä. Ja tämä täytyy sanoa kaikille. Niin, myös. Toiveita voi olla paljon ja osa niistä ehkä toteutuu. Se on hyvä muistaa. Mm. Ja siihen jonkin verran vaikuttaa se, ollaanko oltu kiltisti vai vähemmän. Niin. No mikä se on teidän vastaus? Kyllä tässä on oltu aika malli esimerkkinä tämä vuosi. On. Joo. Kyllä. Sanoin samaa. No, mites kun minulla on vähän eri tietoa tuolta? No se tietää niin paljon enemmän. Tässä yrittää niinku... Niin se täytyisi muistaa nyt, että tontu liikkuu koko vuoden, ei pelkästään jo. Miten se jotenkin aina marraskuussa tajuu, että hetkinen, nyt pitää alkaa käyttäytyä? Niin ja minä huomaan sen aina välillä, tonttujen raporteista. Mutta ei teillä nyt mitään kamalaa ole. Ei. Se on ihan tavallista. Ei kukaan pysty olemaan koko ajan. Se on hyvä muistaa myös. Oliko teillä jotain kysymyksiä? Hengitä. Joo, ota rauhassa, hengitä. No ainakin mä haluaisin kysyä sitä, että voidaanko ottaa kuva? No totta, me nyt kuva otetaan. Ehdottomasti. Minä olen nyt käsittänyt, että minua kuvataan tässä koko ajan. No. Tämä on ihan valokuva, jos saataisiin vielä tota kameramies tänne. No jos saaks mäkin tulla tähän kuvaukseen. Joo, niin. Se voi vaikka tulla minun selän. No se voi ihan ok. Juu, juu. Loistavaa. No niin. Erinomainen juttu, että kävitte. Nimenomaan. Hei, minä toivon teiltä molemmilta, että koittakaa pysyä siinä kilttien listalla. Yritetään. Kyllä. Ainakin yritätte. Kyllä. Joo, se on lupaus nyt yrittää. Ainakin niin suuremmaksi. Kaikki muutkin yrittää. Kyllä. Niin. Kaikki muutkin yrittää olla kiltti. Tärkeintä on se, että yrittää. Joo, ja yrittää parhaansa. Kyllä. Mm. Se on tärkeintä. Mutta kiitos kovasti teille. Kiitos paljon. Jatkakaa, te teette oikein hienoa työtä. Kiitos, kiitos. Tämä oli kunnia. Ei, siis tätä ei ollut mitenkään suunniteltu ei etukäteen. Mitenkään. Ei yhtään. Vaan tultiin hengaille tänne. Siinä toivossa, että saatais kuva joulupukin kanssa. Ja loppujen lopuksi päästään kuvaa sen kanssa videoon. Ja siis mitä ihmettä. Ihan käsittämätön show. Aina kun on kamera päällä, niin tapahtuu. Niin, silloin aina tapahtuu. Vaikka sitä olisi vuoden ympäri kuinka kova jätkä, mutta tos joulupukin eessä, niin kyllä sitä on aika nöyrää poikaa. Kaikki oltiin ihan silleen kuin kirkon penkillä. Mut hei, tässä näin oli meidän jouluspesiaali joulu eri budjeteilla. Kiitos erittäin paljon, että katsoit videon. Paina tykkäystä, tilaa kanava ja ennen kaikkea hyvää joulua. Hyvää joulua. Sanoppa tohon. No niin, hyvää joulua täältäkin. Rovaniemeltä.